Moro, meitsi on Foktor. Kuuluuko tämä? Tervetuloa seuraamaan Crash. Mun mielestä me saatettiin jää tuohon ripperuuhun. Se rippaa nimittäin kohta lujaa. Sillä kuten tiedämme, Crash Bandicoot ykkösen bossit ovat journalistien mukaan samalla tasolla kuin sellaisen pienen japanilaisen pelisarjan kuin Light Bodies. Meinaskään hullusti, mutta ei sitten käynytkään. Ja ohi. Mä otan nyt varmojen vuoksi tuon ja tämän. Nyt osuu varmasti. Melkein voi. Ja nyt. Nyt sen pitäisi. Älä hypii noin lujaa. Voi. Tai se mitään. Tähän se osuu. Mä oon ihan varma. Mä oon kalkuloinut tämä. Mä pystyn taas noin tästä vaan tälleen hyppää pois tieltä. Nyt se vaihtaa tota reittiä näihin. No niin, tietenkin siitä sitten. Ei osunutkaan. Nyt räjähtää liian aikasi. Tääkin räjähtää liian myöhään. Nyt skarppia. Tää osuu. Ei osu. Ei muuten osu. No niin. Tämä vuoro. Golden Lucky Seven. Golden. Ei juman kautta. Mä unoin sen patternin, kun mä jäin miettimään, että eikö se tosiaankaan osunut. Ai! Ja nyt mä kuolin ihan vaan sen takia, kun mä rupesin miettimään, että miten mä nyt tässä. Nyt otetaan ihan rauhassa. Se on tosi vaikeita nää bossit. Tämä se pelipaikka. Oi helvettikö mä unohan aina laittaa ton... overlayn pois päältä, mutta ei se nyt haittaa. Itepähän lokkaatte sisään! Aitoa tupeetusta. No niin. Ja siitä. Laitetaan tälleen tämmösiä villikortteja tänne. Kyllä joku näistä osuu. Ei. Siis onko tuo... Nyt. Oh yeah. No niin, seuraavassa osassa menee sitten tuota noin Steam overlay taas pois päältä, kun muistaa ottaa pois. Seuraava osa, Lost City. Voi kun tää on kivaa. Tää on niin hauskaa. Se tekee sitä todeen, kun sen sanoo oikein tolleen mielenkiintoinen. No niin. Ja no niin, siinä melkein nähtiin taas taidon näyte. No, että tuo pizza haisee tuolta keittiöstä. Mä paistoin semmosen ihanan pitsulin, mutta sitten mä ajattelin, että en sitä let's play sitten syödään. Niin, tässä on vähän tuota tilanne päällä. Tiedätkö sen tunteen, kun pitää tota pantata valaamista ruokaa. Se on hirveetä! Onko se täällä joku? Vai onko se tuolla myöhemmin vasta? En nyt huomioinut sitäkö. The hunger is taking the better of me. Aitoa tupeetusta. Hashtag. Nälkä on. Tuokaa lettuja. Combo breaker. Maailman vaikee pusle. Mä haluan ton. I want it. Mitä? Ei se hypäänny ollenkaan. I want it. Rentoa pelailua. Aitoa tupeetusta. Hei hei. Uhmataan.
Oi! Nyt pitää olla varovainen. Tää on vähän ennen... tämmöstä tota... Ai että... Omput. Get the fuck out of here. Wow! Mit... Joku vettä vaan. Voi. Pitää keskittyä. Koskaan ei tiedä, mitä tuleman pitää. Voi käydä tolla lailla. Ja sillä lailla. Että tällä lailla. Ei tällä lailla, ei tällä lailla. No niin. Sitten. Ihan rennosti ja rempseesti tästä vaan hopsan heijaa. Tää pitääkö mun taas ottaa nää laatikot? Onhan tämä absurdia. Absurdia. No niin. Ei vitsikö mä en halua tuota. Mä en halua tuota, mun syvyysnäkö pettää mut. Vittu! Mä sanoin! Koittaa keskittyä tämmöseen. Konna lääkä. Sitten jos mä syön ennen kuin mä kuvaan, niin mulla tulee ruokakooma. Ja sitten musta ei lähde mitään juttua. Tää on nyt vaan kärsittävä. Tää on kärsittävä. Nyt oikeesti tossa. Vittu, miten se voi vittu lipsahtaa siitä? Miten se voi lipsahtaa siitä, kun se on siinä päällä? Se osuu siihen päälle. Ymmärrättekö? Leikkikää niillä. Saakeli. Tämä oli yksi referenssi yhteen hauskaan videoon, mutta mä en nyt siitä sen enempää. Ihmisten hengillä ja eläinten hengillä. Leikkikää niillä. Saatana. Tiedättekö mistä videosta tuon? Se on kyllä niin hauska juttu, että se oli pakko nyt luikauttaa tähän väliin. No niin, nyt jos tää tuu tripla... Vittu! Pitkä jakso! Pitenee entisestään tän mun sekoilun osilta. Mutta ei se mitään, onneksi meillä on vielä pelipenkit ja pelimetrit. Nyt ei kuoltu, niin ei tarvi ottaa niitä laatikoita uudestaan. Kuka olisi uskonut, että tämmösenkin pro-gamerin kusemaan laittaa tämmönen pieni hyppely. Tuu tänne sieltä. Ei armoa. Tonnekin pitäis vielä mennä. Kauhia, mä haluan syödä ruokaa. Tämmösiä pitää vaan mennä. Ei ihan noin pitänyt tehdä, mutta... Eli... Noin, ihan jo... Mä olisin hätää kärsimässä mukaan tässä, et saa vielä mitään. Oho! Herranen aika. Mä en tain päästä syömään. Vielä tänään. Lost City. Mä oon kyllä ihan... Sanoinko kuinka hukassa täällä. Tää mun ruokahalun kanssa nyt kyllä. Tuppa tänne. Ja leppä sinne. Ahaa. Nää lepaakot on kyllä mun lempparit. Miks nää ois tehty tähän? Ei. No. Tässä on nyt joku kompa taas. Saadaan Foktor tippumaan tonne. Jeppan pepaa. Anna minulle se laatikko. Kiitos. Siitä nuo.
Ja seuraava bonuskenttä. Voi kuinka hauskaa ja kivaa. On niin mukavaa pomppia laatikoiden päällä, että ihan naurattamaan rupeaa. Rikki. Ei, minä pelkään näitä. Äiti! Ei, nyt ei oikein onnistunut. Perkule. Rankkaa meininkiä. Jos me nyt päästäis tää. Minä olen niin valmis syömään sitä pizzaa. Voi! Tässä pitää rikkoa kaavaa jälleen. Oo, mitä mä tein? Tuo oli aika nätti. Aika nätti save kyllä. Ai oh yeah. Siellä joku pelaa taas CS:ssä. Kiva tietää Steam. Kiva tietää. Te ette sitä näe, koska naamani on edessä, mutta siellä joku pelaa kovasti. Kommentarion keksiminen. Vittu, sinä et minun tuultani vie enää ton suorituksen jäljiltä. Meepä nyt johonkin päin. Taas mä käskyttelen näitä eläinkunnan eliöitä. Oma rankka mies. No mitä vitsiä. Hei! 82 Where's my prize, man? Where's my diamond? Mitä nyt? Mitä tää peli nyt? Voi hemmettiläinen. No, welp. Smoomps.